Onks sä hullu? En. Mä haluan kidnappata jonkun. Mä arvasin, et sä oot hullu. Mut mä halusin joku... Rauhaton jäädä. Hei! Tuu tänne, tukit on suu! Mitä nyt? Tukit on suu, toi kiljuu. Okei, päästä irti. Mitä sulla on asiaa? Käännä toi. Ai, kumpi? No toi juttu, mitä toi sanoo. Se pitää. Tosi hassua. Se sanoi... Ja mikä se on niinku käännetyks tähän vaan ja vaan. Hassu vitsi. Hei, se tarkoittaa vaan, et... Ota nyt tästä. Älä karkaa mihinkään. Okei. Okei, päästetään se. Se oli vaan pilailu. Nyt leikitään mitä sä haluat tehdä. Haluat sä leikkiä kärryllä? Joo. Ei! No! Onko se peiton alla? Kädet ylös! Auta! Se on vain joku naulu. Mä haluun tän. Nyt sä kuolet. Todellakin. Päästäkää irti! Jos sä et huuda! Okei. Mä lupaan. Ei! Et mene minnekään. Nyt sä oot keino. Kiikka! Au. Kauhea. Leikit tällä. Hei, oota nyt! Eiks tiedä naurata? No niin. Rauhoitu. Lähdetään sun nukkumaan. Mitä täällä on tekeillä? Mitä te yritätte tehdä mun lapselle? Naapuri Pekka. Mä en usko, että sä teet noin. Mä syytän.